Tervetuloa uusimpiin Virta-tuotejulkaisujen kohokohtiin, jotka ovat pikaoppaasi Virta-alustan päivityksistä. Muutamassa minuutissa tiedät, mitä uutta on, miksi sillä on merkitystä ja miten voit aloittaa sen käytön. Tämä on ollut jännittävä vuosineljännes Virralla. Olemme julkaisseet tehokkaita päivityksiä, joiden tarkoituksena on parantaa sähköautoilijoiden palvelukokemusta, voimaannuttaa sähköisen liikkuvuuden palvelun tarjoajia ja nostaa latauspisteiden ylläpitäjien operatiivista tehokkuutta. Tutustutaanpa tarkemmin uusiin asioihin ja siihen, miten ne auttavat sinua saavuttamaan parempia liiketoimintatuloksia. Aloitetaan sähköisen liikkuvuuden tarjoajista ja kuljettajista. Olemme julkaisseet Instant Paymentin, älykkäämmän tavan veloittaa. Olemme virtaviivaistaneet maksuprosessia niin, että jokainen lataussessio maksetaan etukäteen ennen kuin se alkaa. Ei enää avoimia saldoja. Ei enää maksujen jahtaamista. Vain puhtaat, tehokkaat maksutapahtumat alusta loppuun. Mitä tämä tarkoittaa yrityksessä kannalta? Kuljettajat näkevät reaaliaikaiset kuitit ja nauttivat maksujen läpinäkyvyydestä. Tukitiimisi käyttää vähemmän aikaa maksuongelmien ratkaisemiseen. Kuljettajat hyötyvät suoraviivaisesta maksukokemuksesta, joka luo luottamusta ja pitkäaikaista asiakasuskollisuutta. Sähköisen liikkuvuuden tarjoajille Instant Payment yksinkertaistaa toimintaa ja poistaa luottoriskin. Kuljettajille se tarjoaa selkeyttä, valvontaa ja mielenrauhaa jokaisen maksun yhteydessä. Löydät lisätietoja Instant Paymentista tietopankistamme. Meillä on toinen jännittävä päivitys sähköisen liikkuvuuden tarjoajille ja sähköauton kuljettajille. Autocharge on täällä. Sähköauton kuljettajat voivat nyt sanoa hyvästit korteille, sovelluksille tai kirjautumisille. He vain kytkevät virran ja lähtevät. Virta Autochargen avulla lataamisesta tulee vaivatonta, nopeaa ja tulevaisuuteen valmistautuvaa. Virta Autocharge tarjoaa kuljettajille plug-and-go-mukavuuden ja välittömän istuntokäynnistyksen. Autocharge sopii erinomaisesti ankariin sääolosuhteisiin tai matkan aikana, kun sähköauton kuljettajat tarvitsevat kätevää ja vaivatonta latausta. Autocharge tarjoaa helpon ja miellyttävän latauskokemuksen kertaluonteisen käyttöönoton ansiosta. Autocharge antaa myös latauspisteiden ylläpitäjille mahdollisuuden parantaa latauspisteiden käyttöastetta, mikä parantaa kallisarvoisten laitteiden, kuten tasavirtalatureiden, sijoitetun pääoman tuottoa. Autocharge auttaa myös vähentämään virheitä ja tukitarpeita. Sen avulla infrastruktuurisi on edelläkävijä älykkäällä, kosketuksettomalla teknologialla, joka on suunniteltu sähköautojen latauksen tulevaisuutta varten. Voit tutustua Autochargen tehoon tarkemmin uusimmassa blogikirjoituksessamme. Latauspisteiden operaattoreiden puoleen. Latauspisteiden ylläpitäjät, me kuulimme teitä. Kasvavan verkon hallinnan ei pitäisi tarkoittaa kasvukipuja. Siksi keskityimme älykkäämpiin työkaluihin, joilla yksinkertaistamme toimintaanne ja vähennämme seisokkiaikoja. Viime vuosineljänneksellä julkaistiin 2 julkaisua, joilla tehostamme toimintaanne. Tiimien väliset viestintäaukot johtavat pitkiin seisokkiaikoihin ja tarpeettomiin työmaakäynteihin. Virta Hub Notes -työkalu ratkaisee tämän laittamalla kaikki tärkeät muistiinpanot yhteen paikkaan, suoraan latauspisteesi hallintajärjestelmään. Virta Notes Tool tarjoaa sinulle keskitetyn huoltohistorian ja muistiinpanot. Tämä tarkoittaa vähemmän työmaakäyntejä ja saumatonta yhteistyötä tuki-, käyttö- ja latauskenttäryhmien välillä. Ei enää hajanaisia muistiinpanoja tai kadonneita asiayhteyksiä. Virta Hubin Notes Tool tukee sinua sujuvammilla työnkuluilla ja nopeammilla korjauksilla. Voit tutustua Notes Tool-työkalun täydelliseen oppaaseen tietopankissamme. Nyt tarkastellaan seuraavaa mahtavaa julkaisua. Vikailmoitukset merkitsivät ennen hitaita vasteaikoja ja kalliita teknikkokäyntejä. Ei enää. Olemme päivittäneet Virta Self-Healing-toiminnon. Uuden Virta Self-Healingin ja moniorganisaatioallianssien avulla asemasi käynnistyvät automaattisesti uudelleen vikojen ilmetessä, eikä manuaalista työtä tarvita. Mitä Virta Self-Healing tarjoaa sinulle? Maksimaalinen käyttöaika. Nopeampi vieratkaisu. Vähemmän manuaalisia toimenpiteitä. Pienemmät käyttökustannukset.
Korkeampi luotettavuus ja tietenkin vahvempi luottamus tuotemerkkiin, koska latausliiketoiminnassa käytettävyys on yhtä kuin tulot ja luottamus. Tietopankissamme voit oppia kaiken moniorganisaatiohälytyksistä ja Virta Self-Healing ominaisuudesta sekä siitä, miten ne vahvistavat sähköautojen lataustoimintojasi. Älä missaa vaiheittaista videoopastusta. Parantaaksemme latauspisteen toiminnan tehokkuutta, olemme myös parantaneet kertamaksusivun käyttöliittymää. Tämä päivitys tuo tehokkaita parannuksia. Se on täysin vaihtoehtoisia polttoaineita koskevan infrastruktuurisäädännön mukainen ja se tukee tilapäisiä maksuja. Se tukee joustavaa asemakohtaista tariffien visualisointia. Se on myös nopeampi, turvallisempi ja tarjoaa intuitiivisen käyttökokemuksen. Tämä päivitys antaa sinulle mahdollisuuden tarjota kitkattomia kertamaksuja sähköauton kuljettajille, mikä auttaa lisäämään latureiden käyttöä, pysymään vaihtoehtoisten polttoaineiden infrastruktuuria koskevan asetuksen mukaisena ja parantamaan käyttäjätyytyväisyyttä. Puhutaan lopuksi integraatioista. Virta-API-tarjonnan avulla voit liittää ominaisuuksiamme suoraan omiin järjestelmiisi, joten voit työskennellä älykkäämmin, skaalautua nopeammin ja pysyä kilpailukykyisenä. Mitä saat? Automaatio, joka leikkaa kustannuksia. Joustava ja skaalautuva latausinfrastruktuuri. Saumaton ja yhdenmukainen käyttökokemus. Ja ennen kaikkea tulevaisuuden toiminta, jossa on vähemmän kitkaa. Virta-API-integraatioiden avulla voit rakentaa ihanteellisen sähköautojen latausekosysteemisi. Voit vierailla verkkosivuillamme saadaksesi lisätietoja API-tarjonnastamme. Nämä päivitykset eivät ole pelkkiä ominaisuuksia, vaan strategisia työkaluja, jotka on suunniteltu auttamaan sinua johtoasemassa nopeasti muuttuvilla markkinoilla. Palveletpa sitten sähköauton kuljettajia tai ylläpidät latausverkkoja, Virta pitää sinut kehityksen kärjessä. Kiitos Virran julkaistujen päivitysten kohokohtien katsomisesta. Pysy kuulolla saadaksesi lisätietoja näistä ja muista tulevista parannuksista. Tehtävämme on varmistaa, että saat sujuvan ja saumattoman käyttökokemuksen joka vaiheessa.